Endless Runner Wusterschwassi, kutsutahti Joammilau. Taan pagadin videoi raitun kätseliptahkat speelu, mille naukošus Endless Runner genre lagos. Tätsäda takkarin. Figuure viehka, taivamiehtai, tšäälu tuarismuuri spätsil. Jukkapaali tuarismuuri spätsil chillistattin vantsu tšuukau. Ja spelen ohku tava teivadin. Wusterschwasin animeerib Joammilu kuutsit. Kohtus tahkab. Alkiodu projektu, kaudoda asetskankua figuurau, tšanga vurakai, tuudina vurakan, le muhtiem figuurida iniepkovu tunneda aina labudemin. Tälle animeeritsit anedatti. Valti haaren üleen Joammilu vurkas, kattuvan Joammil toeva asetskankun. Ko allis Wusterskoutu tässä Charliep. Alkatsit kalka tsegi tahkai puhtit alkee piehkiv ja tän mangilla tän potto. Mava Wustertsa vulleli tjänasta. Puhti tee tjoogis rupsis piehkiv, annamale lugihka aravua. Tjänasta tän ruutnadu, tän potto piehki ruutnadi ja ollista piehkiv. Tämän ngellä puhti pia kovu piehkiv ja täppodip tän potto piehkivullai pirastago. Mana surku tahkai takatsit odu variabalu. Valje Sprite ja tebetsistä plussa puoluu. Valjitsit haare 01. Pidän namman Joammil akta. Pia puhti Joammil akta tsegi tahkai ja tjanasta tjoogis rupsadu pia kovu piehki tjoogis rupsadi. Tästä shadda animationen Wusters kovufrekvensa. Puhtien piehky manamalle vuorti sekundeit täppoditsat pia kovu piehkivullai piras puhtie tjoogis rupsis piehky manamalle lohku. Pia tauva halava tuppilätsät. Tauva ajakup muadde ätnit tjanasta älegau vuorti sekundeit päkkai. Tässä Charlestip nulla tjokkis akta. Taat kettu kalla sekundta. Wusterskovu voinetattaa. Tässä kirjoita mangebui. Puhti odo pia kovu piehkiv täppoditsat vuorti sekundeit piehkivullai. Taat kalka vila pirastakaan. Puhtiegiste odo vuorti sekundeit piehkiv olemussai pietsit. Taga aktivil nauhte. Odo pia kovu ja odo vuorti sekundeit. Koppasit vuorti sekundeit piehkit tjänastip lohko päkkai. Mana nuppadi surku tahkai. Takatsit odo variabalu. Valje Sprite tebitsistä plussa puoluu ja valje haare 02. Vatti tän namman Joammil kohta. Pia puhtiin Joammil kohta tsegi tahkai ja tjanasta tjoogis rupsada olemus pia kovu päkkai. Tagataba aktivil. Mana surku tahkai takatsit odo variabalu, valje Sprite ja tambali haare 03. Vatti tän namman Joammil 3. Pia puhtiin Joammil 3 tsegi tahkai ja tjanassa tjoogis rupsada olemus pia kovu päkkai. Mangutsissai pia mode Joammilu lohti olemus valkis päällä. Temat teeb kätselit. Kätseleis, tjoogis vuoripia.